Moikka kaikki ja tervetuloa mun maineisin pariin. Ja nyt mä en ihan vielä mene tallelle. Mä ajattelin katsoa sillä aikaa tablettia. Tänne on tullut mustampaan tallin video. Mä katson tänne. Moikka kaikki ja tervetuloa tämän videon pariin. Mä oon Venne ja mä ajattelin kuvata maineita. Hei, tässä näkyy Rampon tallin video. Sekin kuvaa maineita. Mäkin kuvaan. No joo. Ja tässä videossa mä ajattelin mennä piereskelemään. Dan. Rampon talli on kyllä ihan sika auto. Noin kiinni. Meidän talli on parempi. Luna? No, ihan sama. Paulille. Sitten lähdetään. Chupa chupa chu. Chupa chupa chu. Chupa chupa chu. Chupa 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 chu. Tita, te olette laittanut mulle hepan valmiiksi. Hyvä nyt. Nyt lähdetään. Mene jos. Venny. Mitä toi sanoi? Se oli Jenni. No ihan sama. Freija! Mun ohjat! Freija! Mun ohjat! Hyvä! Hyvä Freija! Hyvä Freija! Freija! Mihin se meni? Freija! Freija! Missä se on? Tuolla? Ei, tuolla. Freija! Tulithan sä? No niin, Freija, mä menen takas sun selkään. Hei, tää satula on mennyt ihan pilalle. No. Mennään tänne. Mennään. Mikä toi paikka on? Mä menen katsomaan. Mikä tää paikka oikein on? Nyt aukea senkin ikkuna. Tai no mä en tiedä mikä tää on. Auki siitä. Mikä tää paikka? Ai! Mulla on oma heppa. Jääkö se? Mä en tiedä mikä sen nimi oli. Ai se oli sieltä Rampon siis tuolta. Mikä se oli? Täplän tallilta. Se Siiri. Ja moi kaikki, mä oon Isa. Sen Siirin maine on ihan tylsä. Nyt. Mitä tapahtui? Missä mä oon? Mä en pääse pois. Missä mä oon? Auttakaa mut pois. Ai! Mitä mä teen? Nyt. Mä leikkin tällä pallolla. Tai ei, mä en leiki tällä. Noniin, sun pitää makaa. Hyvä tyttö, tää pallo tippuu. Vihdoin sä makaat. Noniin, seiso. Makaa. Mä sanoin makaa, Ja. Oho. Kuka täällä nauroo? Heppa! Yes! Nyt siihen maahan! No niin. No, näin koulutetaan Heppaa, jos tiesitte. Jos katsotte tämän videon, älä ota siitä Siiristä yhtään mitään mallia. Se on niin huonoritsestä ja mua on parempi. Ja tiesittekö, näin koulutetaan Heppa. Nouse senkin rikki! Piski siis. No niin, mä rätsästään sulla.
paras heppa pippari dippadi. Haja! Sinä senkin. Pausille. Nyt. Jäi mun heppa. Ja mä olin sitten isä, jos vai kerronko mä tän nimen. Ja se Siirin maine oli ihan kakka. Tää on nyt mun oma heppa, jonka mä värästin Siiriltä. Siiri. Ja! Mä sain tän auki vihdoin. Nyt kiinni. Mä käyn etsimässä mun hepan. Mun maine on kerran, niin sitten mä etsin mun hepankin. Pudu. Mitä täällä tapahtuu? Jaa, hyvä laukkaa! Mitähän tapahtuu? Se virpana! Hapan! Se ei oo paikka. Tänne. Pois mun hepan selästä. Tämä on minun heppa. Senkin jorva isä pikkuinen kakkaliini. Erti mun heposta. Älä. Ja! Au! Senkin kakka. Äkkiä Freija tallille. Täytyy kertoa tytöille. Mä näin ison. Hapat! Laukkaa! Tallille! Missäköhän se Siiri viipyy? No en tiedä. Mä näin kuule Jorman. Mitä? Niin. Oisitte tekin nähnyt. No ihan sama. No niinpä. Mä laitan Freijan nyt pois. Mä oon saanut tarpeekseni tästä vitsin maastosta. No niin, mennään. Tarhan portti auki. Sinne. Anteeksi tytöt. Ei mitään. Tänne näin Freija. Voi hitsi, mene. Sinne niin. Juhu äkkiä. Tää riimu otetaan sulta pois. Näin. Ja tarhan portti kiinni. Viepäs riimu sitten takaisin. Niin. Ai niin, tähän. Niin. Mun maino ei siis vielä loppu tähän. Mä vielä pesen yhden hevosen, jonka nimi on Pompula. Ja sitten mä menen kotiin, syön iltapalan. Sitten mä menen nukkumaan ja siihen loppuun maineen. Mut jatketaan. No niin. Pompula. Tutjan. Se on tuolla ihan perällä. Väissäkääs hepot. Pompula. Tänne. Sinä niin. Portti kiinni.